Heippa dei, se on Mishko ja Helsingin Renaissance tos kerran suomen kielellä ja kuten kaikki aikaisemmat vain suomen kielellä tulleet videot, tämäkin käsittelee suomalaista elokuvakulttuuria ja se mistä syystä koetaan saada nämä videot suomeksi johtuu siitä, että vaikka joitain ulkomaalaisia jossain saattaa jotkut suomalaiset elokuvat jollain lailla kiinnostaa, niin suomalainen elokuvakulttuuri, siis se kulttuuri, joka elokuvien ympärillä on Suomessa, niin se tuskin kiinnostaa hirveän monta ulkomaalaista, joten sen takia on ehkä vähän turhaa tehdä näitä englanniksi, vaikka englanniksi puhuminen on itselleni henkilökohtaisesti hieman helpompaa kuin suomeksi sisällön tuottaminen, mutta kuten sanoin, niin koska tämä lähinnä koskettaa suomalaisia, ei sillä, että suomalaisia kiinnostaisi yhtään enempää kuin ulkomaalaisia, kun ollaan minun mielipiteitäni suomalaisesta elokuvakulttuurista, mutta erinäisten syiden johdosta ehkä ainakin teoreettisella tasolla on mielekkäämpää tehdä tämä video suomeksi kuin englanniksi. Näin tapauksessa en täysin muista, mitä niissä aikaisemmissa videoissa olen puhunut näistä suomalaisista elokuvista tai suomalaisen elokuvakulttuurin liittyneistä mielipiteistäni, mutta sen ainakin olen sanonut, että koetaan tehdä jonkinlaisen henkilökohtaisen listauksen omasta mielestäni 100 parhaasta suomalaisesta elokuvasta. Ja se, minkä takia aikanaan halusin koettaa tehdä jonkinlaisen listauksen, ei ole vain sen takia, että kaikki elokuvaharrastajat tuntuvat tekevän listoja kuin jonkinlaisen pakonomaisen manian vallassa. Siis kyse ei ole siitä, vaikka nuoruudessani, tai siis paljon nuorempana, joskus mahdollisesti olisin jonkinlaiseen listausmaniaan haksahtanut, niin kuten Arvo, anteeksi, mikä hänen nimensä on? Herra Ylppö. Herra Ylppö kirjoitti sen kappaleen Tärkeintä elämässä on lista hämähäkkimiehen vihollisista, niin sanotaanko, että tuollaiset hölmöydet on ehkä nuorten ihmisten, jotka vielä ovat jotenkin erityisen innostuneita jostain asiasta, niin se on ehkä heidän hölmöyteen paremmin sopiva, ja vaikka itse olen vielä jollain tasolla nuori tietenkin, niin on kuitenkin tarpeeksi monta vuotta elokuvien ympärillä jotenkin pyörinyt, että en ihan hirveästi innosta lähteä listaamaan jotain top 10 Marlon Brando näyttelijäsuorituksia nyt tässä ensikäteen, joten sellaiset tietän nuoremmille. Ja muuten voisin kaikki, en mä nyt mitään top 10 Taimipalo näyttelijäsuorituksia kai jaksa lähteä listaamaan, mutta olin sellaista, että muuten jättäisin nuoremmille kaikki elokuvalistausjutut, mutta se, minkä takia koin jollain tasolla tarpeelliseksi tehdä jonkinlaisen listauksen itselläni 100 parhaista suomalaisista elokuvista, koska olisiko se ollut joku vuosi sitten, koetin etsiä jonkinlaista referenssilistaa jostain suomalaisen elokuvan klassikoista, vaan sen takia, että voisin sieltä muutaman poimia päältä, että katsoa, millaisia ne, sanotaanko vaikka 30, 40 ja 50 lukuja ne isompia klassikoita on. Mutta jos jotkut elokuvaa kulttuurista mitään tietää, niin varmasti tietävät, että niitä listoja, sanotaanko ulkomaalaisista tai Hollywood-elokuvista, niitä nyt on internet ihan pullollaan, että ei hirveän kauan edes tarvitse etsiä, että löytää jotain
They Should Pictures, Don't They, tyylisiä kaanoneita, tai American Film Institute, tai mitä noita nyt on. Eilen vahingossa törmäsin jonkinlaiseen listaan ranskalaisen ulkoasiainministeriön tekemästä 93 parhaasta ranskalaisesta elokuvasta kautta aikojen. Siis satuin vaan törmäämään Ranskan ulkoasiainministeriön laatimaan listaan. Niin voi melkein luvata, että Suomessa ulkoasiainministeriö ei kyllä minkäänlaisia listoja suomalaisesta elokuvasta tää. Ja ei täällä Suomessa tunnu kukaan muukaan tekevän minkäänlaisia listoja, joten ainoa lista, jonka nyt heti löysin suomalaisista elokuvista, oli jonkinlainen Yleisradion teettämä kysely suomalaisia kriitikoita kohtaan. Ja se nyt oli aika hyödytön lista sikäli, että siellä käytännössä oli kahdenlaisia elokuvia, niitä joista kaikki Suomessa on varmasti jo kuulleet, jos he ovat millään lailla elokuvista kiinnostuneita, ja sitten niistä elokuvista, jotka on niin hämmentäviä, että niitä nyt vaikka olisi kuullut niistä, niin en ihan helppo ole löytää, en jaksa nimetä niitä, mutta se oli lista, joka hämmentävyydessään ehkä selittää, no se nyt mahdollisesti selventää suomalaisten kriitikkojen tilaa, että millaisia elokuvia he syystä tai toisesta ihannoivat ja millainen henkilö on henkilö, joka ihannoi joitain sellaisia elokuvia. Mutta en nyt sitä Yleisradion teettämistä kriitikkokyselystä sen enempää, kun sanon vaan, että se on lista täynnä huonoja elokuvia, ja se ei tunnu olevan hirveästi. No, sanotaanko, että se ei näytä ammattilaisten työltä, kuten en nyt. Monikaan asia tässä suomalaisessa elokuvakulttuurissa näytä siltä, että timantin kovat ammattilaiset tosi tarkoituksella tekevät oikeita ratkaisuja. Joten tällaisten syiden takia ajauduin sellaisen asemaan, että kuin tarpeelliseksi tehdä jonkinlaisen listan 100 parhaasta suomalaisesta elokuvasta. Ja en nyt suoranaisesti mitenkään jaksa hirveästi kelloja alkaa soitella, että tekisin jonkinlaista suurta palvelusta suomalaista elokuvakulttuuria kohtaan, vaan sen takia, että teen erään listan itselleni omasta näkökulmastani 100 parhaasta suomalaisesta elokuvasta, koska useimmat kriitikot jotenkin pyrkivät, peruskriitikko tuntuu pyrkivän homogeeniseen massaan kaikkien muiden kriitikkojen kanssa. Eli useimmat kriitikot haluavat listata vain niitä elokuvia, joita jokainen heidän kollegoistaan listaa. Joten jos katsoo vaikka jotain 100 parhaan elokuvan listoja, niin aika usein siellä 10 kärjessä keikkuu ne Citizen Kane, Vertigo, Renoirin pelin säännöt, Fellinin 8,5, Kurosawan 7 samuraita, mitäkään muuta siellä olisi, ehkä jotain Polkupyörävaras, Blade Runner-tyylisiä, joku Kubrick, ehkä 2001 avaruusseikkailu. Jotain sellaisia kaikkien niiden kriitikkojen listoilla, että tuntuu pomppivan, ja siis siitä voidaan käydä erilainen keskustelu, että pitäisikö kriitikkojen olla jokin kaikukammio ammattiryhmänä, jossa kaikki vaan toistelee samaa, mitä kaikki muut kriitikot toistelee, ja onko se nyt sitten sitä parasta kompetenssia. Mutta ei mennä siihen nyt tämän, sen vaan ohimennen sanon, että en millään tavalla pyri toistelemaan niitä kriitikkojen mieltymyksiä, ja vaan sen takia, että muut suomalaiset listaa Mikko Niskasen 8 surmanluotia tai Risto Jarvan Jäniksen vuosi tai mitä noita muuta nyt tuollaisia isompia klassikkoja Käpyselän alla,
tyylisiä elokuvia, niin vaan sen takia, että muut listaa niitä, niin minä en aio listata niitä, ja sen takia se oma listaukseni saattaa näyttää hieman oudommalta niille henkilöille, jotka ovat tavalla tai toisella kasvaneet siinä ilmapiirissä, missä kriitikat ovat jotenkin, no, kriitikat ovat saaneet sellaisen kulttuurin aikaa Suomessa, että Mikko Niskasen elokuvat ovat niitä hyviä elokuvia ja sitten Ere Kokkosen elokuvat ovat niitä huonoja. Mutta tota, jos nyt jotenkin katsoo ohjaaja teknisesti niitä eroja suomalaisen komedian ja suomalaisen draaman välillä, niin ei täällä nyt ihan liikaa sellaista elokuvan tekemistä ole, joka on täysin toisella tasolla kaikkien muuhun verrattuna, että kyllä se kaikki suomalainen elokuva on, sanotaanko, aika maanläheistä, jos tätä, ei täällä hirveästi mitään Stanley Kubrickia ole, jos asia voi näin ilmaista, ja tätä, ei ole hirveästi Tarkovskia, eikä Bergmania, eikä Antonionia, eikä mitään muuta, että kyllä ne kaikki Mikko Niskaset ja Risto Järvet ja muut, niin ei nyt niin hirveän kaukana mistä Erä Kokkosesta ole, jos nyt tolle tielle lähdetään, mutta siis sanotaanko, että voin suunnilleen varmaan luvata, että sama määrä suunnilleen on Risto Järva, Mikko Niskan elokuvia kuin Erä Kokkos elokuvia. Ja jotkut tietysti eivät tuollaista voi sulattaa, koska siis onhan se nyt, että huutava vääryys, jos Ere Kokkosta joku arvostaa ja kaikkia samoja Niskaselokuvia ei ole jollain listalla. Mutta no, vääryys tai ei, niin kuitenkaan en mitään käpysellä näillä elokuvia hirveästi jaksa katsoa. Se oli jonkun toisen sukupolven viihdetapaus tai mikä nyt olikaan, mutta en mä nyt siis en mä nyt ihan hirveästi saa mistään telttailuelokuvista irti, että no nyt on mitä on. Mutta ja tämä nyt oli vaan sellainen intro. Ja sanotaan nyt senkin verran, että the check is in the mail. Eli tässä nyt edessäni on tällainen lista, ja siinä on 97 elokuvan nimeä, ja 3 on tyhjillään. Ja se syy, minkä takia siinä on 3 tyhjillään, ei ole, että olisin nähnyt vain 97 suomalaista elokuvaa ja sen takia en pysty 100 listaamaan, vaan siis kyllä olen yli 100 nähnyt, mutta toivoisin, että kaikista niistä elokuvista, joita vielä en ole nähnyt, niin niistä löytyisi ne 3 tuon listan täytössä, koska on niitä joitain elokuvia. Jotkut elokuvat, jotka eivät vielä ole listalla ja jotka olen nähnyt, kyllä ne nyt voisi olla tarpeeksi hyviä, että tuolle listalle laitan, mutta toivoisin, että jotkut niistä, joita vielä en ole nähnyt, no siis sanotaanko nyt näin, että Aki Kaurismäen Toivon tuolla puolen, se ei tällä hetkellä ole listalla, ja miksen mä nyt voisi laittaa sitä jonnekin sinne niinku 94 sellaisille numerolukemille, mutta tota, en mä nyt hirveästi jaksa katsella pelkkää Kaurismäkeä tuossa listalla, että sen takia mieluummin jollakin muille ohjaajille nyt, jos mitenkään on mahdollista antaa niitä paikkoja, niin sen takia nyt ihan heti sinne jaksa mitään Toivon tuolla puolella heitellä, vaikka pidin sitä elokuvasta kyllä ja no jos nyt mennään sinne, niin tota, mieluummin mä Timo Salmisen kuvaamia elokuvia katselen, kun käytännössä melkein minkään mun suomalaisen kuvaajan, että tota, kyllä mä nyt voisin sen sinne heittää, mutta ei nyt ihan ekaksi tehdä, että katsotaan vähän noita elokuvia, joita en ole nähnyt, ja sitten toivotaan, että sieltä löytyisi 3, ja sitten pystyn tämän listan tänne YouTubeen laittaa sekä suomeksi että englanniksi, mutta tässä nyt päästään siihen tämän videon, se mikä
Aluksi oli tarkoituksena tämän videon sisällöksi, ei puhua mitenkään siitä, että miten minä taas teen kaiken paremmin kuin kriitikot, vaan siitä, että yritän katsoa näitä suomalaisia elokuvia. Ja no, yritys on kova. Jos joku on katsonut niitä Tapes from a Lost World, onko niitä 2 vai 3? Mä en muista monta, kun mä tein. No, jonkun verran niitä on, missä mä kattelin näitä Suomi-filmin VHS-iä. Tässä on vanha kunnan VHS. Jotkut teistä saattavat olla, että Mishka, saanko kysyä, minkä ihmeen takia sinä katsot VHS-inä suomalaisia elokuvia? No, jos tässä on esimerkiksi Hannu Lemmisen Sulhas mies -niminen elokuva. Muistaakseni tämä on Lemmisen viimeinen elokuva. Perustuuko tämä Agapetuksen käsikirjoitukseen? Joo, perustuu. Ja siis, no en nyt jaksa sitä tarinallisen enempää, mutta siis esim. Tämä Mun Sulhas mies -elokuva, tätä on vähän vaikea katsoa DVD:llä, jos tätä ei ole koskaan julkaistu DVD:llä, Blu-rayista puhumattakaan. Joten näitä kaikkia elokuvia nyt vaan ei saa, niitä ei ole kotivideona missään muussa muodossa kuin näitä, onko ne 90-luvun VHS-iä. Niin tässä on nyt pari, tämä toinen on, onko tämä Erkki Karun ohjaama Muurmannin pakolaiset. Jos joku on nähnyt niitä Tapes from a Lost World-videoita, joita on 203 tehnyt, niin niistä kyllä huomaat, että kaikenlaisia kiviä olen käännellyt ja katsonut, että olisiko niiden alla mitään tällaisia mykkäelokuvaklassikkoja. Ja jotain on löytynyt, mutta vielä 3 puuttuu. Ja hirveästi en jaksa näitä suomalaisia elokuvia ostaa, koska mieluummin en osta elokuvaa, joita en katso enempää kuin yhden kerran, ja erittäin harvoin katso mitään elokuvia useita kertoja, joten sen takia olen viimeisen asti yrittänyt vältellä näitä elokuvien ostamista, mutta nyt satuin, kun lähes kilohintaan myy näitä suomalaisia vanhoja elokuvia, niin yhden satoin ostamaan, tai siis, no, käytännössä ostin yhden elokuvan ja sitten sain 9 kaupan päälle. Eli tässä on 10 elokuvaa tai 10 jotain suomalaista juttua. Toi Anssi Mänttärin Isku Suomeen taitaa olla television minisarja ja olisiko toi Harjunpää Pudot 2007 kanssa joku minisarja? Ne nyt ei hirveästi kiinnosta, vaikka Anssi Mänttäri nyt on omalla. Anssi Mänttäri oli, se on siinä vähän Aki ja Mika Kaurismäkeä ennakoivassa elokuvakentässä. Tavallaan ihan mielenkiintoinen ohjaaja, mutta jos sen Risto Jarvan ja Mikko Niskasen elokuviin aina niin hirveästi huomannut rakastua, niin ennen kaikkea Anssi Mänttärin elokuvatkaan välttämättä ihan niitä itseni eniten sydäntä lähellä olevia ole, mutta nyt jonkin verran kokeilla. Mutta siis käytännössä tässä tuli sellainen asia, että tässä on 10 elokuvaa ja käytännössä ainoa, mikä mua kiinnosti, oli tämä Toivo Särkän ohjaama jännityselokuva nimeltä Kovaa peliä Pohjolassa vuodelta 1959. Joten käytännössä mä halusin ainoastaan katsoa sen. Jos mitenkään olisin sen jostain muualta nyt heti saanut, niin en välttämättä tätä olisi ostanut, mutta tässä on muun muassa joku elokuva vuodelta 1943 nimeltä Salainen ase, josta joku sanoo ylistetty jännityselokuva naisvakoilasta, joka soluttautuu vakoilutoimintaan johtavan
yhtiö on saadakseen haltuunsa salaisen keksinnön piirustukset. Ohjaus Theodor Lutz. En tiedä kuka on joskus ylistänyt elokuvaa Salainen ase. Katson sen eilen illalla. Esimerkiksi huonoin, siis jos vertaa tuohon Theodor Lutzin Varjoja kannaksella elokuvaan myös vuodelta 1943, niin oli tässä sellainen asenne hieman parempi, mutta en ole sanonut ihan hirveästi hurraamista ole. Ja siis jos joku sanoi, että sota-aikaan oli resurssit mitä oli, niin ei se nyt ihan niinkään mene, että kyllä sota-aikaan, mä sanoisin, että ei se suomalaisessa elokuvassa se laatu tunnu laskevan niin kuin sotavuosien aikana, että joku Jorma Nortimon ohjaama Herra ja ylhäisyys, niin siinä oli lähes hämmentävän isot puitteet, kun ottaa huomioon, että miten tätä säännöstely periaatteessa piti olla päällä, mutta silti porukka rakensi jotain Meksikoa Suomeen. Jos jotain nyt sattuu kiinnostaa se Herra ja ylhäisyys, niin saatan tehdä siitä ihan oman elokuva-arvosteluvideon, joten ei siitä nyt sen enempää tämän elokuvan puitteissa, mutta siis no, tämä nyt vähän versoilee, että tämän videon tajunnan virta, mutta siis sanotaanko nyt sen verran, että toi Varjokannaksella on elokuva, jonka olen aikaisemmin nähnyt, se on erittäin huono. Tämä Salonen ase, joka on myös Theodor Lutzin, se oli hieman parempi kuin toi Varjokannaksella, että ne nyt on vähän molemmat sellaisia, mitä se oli, Pekka Lipponen ja Rantasalmen sulttaani, pelastaa maailman tyylisiä elokuvia, mutta no, voi niitäkin nyt katsella, ei se nyt mua suoranaisesti haittaa, että nyt ei välttämättä niitä ylistetyimpiä suomalaisia elokuvia ollut, mutta kuten sanoin, niin se, että yritän ne kolme viimeistä paikkaa tuolla 100 elokuvan listalla niin täyttää, niin kova peliä Pohjolassa, koska tuolla listalla on sellaisia elokuvia, kuten, no, mikä sen tyypin nimi on? Arni Tarkas. Sanoisin, että toi kova peli Pohjolassa, miten siitä puhuttiin tässä DVD-boksissa ja mitä nyt muuta on saanut, se tuntuu aika Arne Tarkasmaiselta elokuvalta. Ja Arne Tarkas on sellainen ohje, että tavallaan pidän hänestä, mutta se tuotti niitä erittäin sellaisella liukuhihna mentaliteetilla. Ja Tarkas, se niin kuin ihan puhui kollegoidensa kesken, Arne Tarkas puhui kollegoidensa kesken, että hän koetti rikkoa jonkinlaisia nopeusennätyksiä filmatessa niitä elokuvia, että hän oli vähän sellainen Spede Passasen linjalla, että olisi mahdollisesti voinut mainostaa elokuvia niin kuin lauseella taatusti ei taidetta ja taatusti ei hikoilla sen eteen, että olisi mitään Stanley Kubrick lopputuloksia. Ja siis periaatteessa siis Arne Tarkaksella, hänellä on ihan suht hyviä sellaisia high concept ideoita niiden elokuvien pohjalla, mutta se toteutus yleensä on kyllä aika puolivillasta, jos voi nätisti asian sanoa. Ja siis Toivo Särkkä, hän kyllä välillä kanssa, aina ei tiedä mitä tulee, kun Särkkä on ohjaajana, koska Särkällä oli vähän sellainen maine suomalaisessa elokuvassa, että kun hän oli tuottajana, hän ohjaajille ja näyttelijöille ja kaikille muille valitteli sitä, että miten rahat on lopussa ja tätä ei kyllä olisi varaa hirveästi tehdä ja sitten jotkut ohjaajat äris vähän enemmän, kuten Edvin Laine esimerkiksi, että ei hirveästi halua kuunnella mitään valitusvirsiä, miten SFL olisi rahat ollut vähissä, vaan jos Laine jotain halusi, niin kyllähän sitten
oli valmis heittelemään jotain kapuloita rattaaseen särkkä kohtaan. Mutta siis se, että särkkä tuottajana olisi hirveästi halunnut säästää joka vaiheessa, niin ilmeisesti särkkä ohjaajana kuitenkin oli ihan, sanotaanko, taiteilijamainen tarpeeksi, että halusi sen oman visionsa saada kunnialla läpi. Mutta jos aikaisemmissa videossa saatoin sanoa, että sellainen Toivo Särkkä-elokuva nimeltä Katariina Kaunis Leski oli sellainen, minkä olisin halunnut nähdä ennen kuin teen tämän listan. No, melkein voin sanoa, että valitettavasti näin sen elokuvan, ja se nyt ei ollut mitenkään hyvä, jos oli Särkän ohjaus. Ja siis toivoin, että se Katariina Kaunis Leski olisi vähän samanlainen kuin Valentin Vallan Sysmäläinen, tai mahdollisesti Ilmari Unhon Sadanmiekan mies, jotka mielestäni ihan erittäin onnistuneita epookkikomedioita, voisi varmaan sanoa. Ja vähän, no sanotaanko, että jollain tasolla ne on erittäin kieliposkella tehtyjä elokuvia, mutta ne on myös sillain laatuun panostettuja elokuvia. Ja Katariina Kaunis-Leski valitettavasti se oli vähän sellainen, että Eeva-Kaarina Valanen hellutteli jotain viuhkaa 90 minuuttia, jotkut farssimaiset miehet juoksenteli huoneesta toiseen jahdata, ja ei siinä ihan hirveästi muuta tapahtunut. Eli välillä ei tosiaan tiedä, mitä saa, kun Särkkä-elokuvia tilaa, siis Särkkä-ohjaajana, mutta syystä tai toisesta halusin jotenkin nähdä sen Kovaa peliä Pohjolassa -elokuvan, koska, no, siis jonkinlainen toivomus oli, että se olisi kuin Aarne Tarkas -elokuva, jos Aarne Tarkas -elokuvat olisi vähän enemmän laatuun panostettu ja ihan ohjauksen kannalta. Mutta se, minkä takia en ole vieläkään nähnyt Kovaa peliä Pohjolassa -elokuvaa, koska siis jouduin tavallaan ostamaan tämän DVD-boksin, jossa on toi Kova peliä Pohjolassa ja 9 muuta kylkiäisenä tullutta elokuvaa. Kun mä laitan se Kova peliä Pohjolassa DVD:n soittimeen, niin se etiketti sanoi, että se on Kova peliä Pohjolassa -elokuva, mutta se sisältö oli Kohtalo tekee siirron -elokuva, joka on, oliko se Armand Lohikosken ohjaama ja Åke Lindman on yksi niistä näyttelijöistä. Ja siis olen joskus, mulla ei ollut minkäänlaista muistikuvaa sitä Kohtalo tekee siirron -elokuvasta, mutta mä tiedän, että mä oon jonkin verran sitä nähnyt, koska mä muistan sen kohtauksen, missä Åke Lindman pelastaa hysteerisesti käyttäytyvän henkilön sillalta. Muista, onko se hyppäämässä vetää vai junaettaa vai jotain se siellä heiluu. Ja Åke vie kotiin herrasmiehenä. En tiedä, onko mä lopettanut siihen katsomisen. Ei ole minkäänlaista muistikuvaa mistään, mitä tapahtuu sen jälkeen. Toivottavasti häveliäisyydestä olen lopettanut, koska en sovellista. en nyt puhuta tuosta sen enempää. Syystä tai toisesta olen jättänyt sen elokuvan katsomisen siitä eteenpäin, mutta on se syy sitten herrasmiesmäisyyttä tai epäluottamusta Armand Lohikoskea kohtaan, en tiedä mitä, mutta en erityisemmin halunnut nähdä Kohtalo tekee siirron -elokuvan loppuun. Ja jos olisin halunnut nähdä elokuvan Kohtalo tekee siirron loppuun, olisin varmaan ostanut elokuvan Kohtalo tekee siirron loppuun. Ja no, jos haluan nähdä Kovaa peliä Pohjolassa, niin silloin varmaan pyrin ostamaan sen elokuvan. Ja se nyt ei ihan hirveästi naurattanut, että tämä 1+9 boksi, jonka ostin, niin
se muuttukin 0+9. Ja no, toivottavasti tuo Arne Tarkaksen yö on pitkä, tai kuka ihme onkaan ohjannut tuon vuoden 1944 Hiipivä vaara. Jos ei jompikumpi noista elokuvista ole jotenkin hyvä, niin sitten tämä kyllä muuttuu. Ei ole enää 0+9, vaan on jotain täysin muuta. Mutta en nyt hirveästi jaksa valittaa siitä, että joku mahdollisesti hyvä tai mahdollisesti ei hyvä Toivo Särkkä-elokuva ei nyt tule pääsemään listalle, niin, koska kohtalo teki siirtojaan ja siirteli Kovaa peliä Pohjolassa -elokuvan minun ulottumattomilleni. Ja no, se nyt on mitä on. Mutta se, mistä haluaisin puhua tässä videossa, on se, että jos aikaisemmissa videossa olen maininnut, että suomalainen elokuvakulttuuri on lähes heittelijätetyssä tilassa, ja ne muutama katsoja, jotka videolla olen saanut tähän mennessä, he eivät tunnu hyväksyvän sitä arviointia, jonka teen, että suomalainen elokuvakulttuuri on lähes heitetyssä tilassa. No siis, tällaiset asiat, että Kovaa peliä Pohjolassa ja Kohtalo tekee siirron, niin että niitä elokuvia tunnetaan, että joku käyttäytyy kuin ne olisi täysin toisiinsa vaihdettavissa olevia teoksia, niin sitä voi nähdä jonkinlaisena heitteille jätön ilmentymänä, mutta ja siis sitä, että näitä elokuvia lähes myydään kilohintaan, että voisitko poika ottaa 10? No, otetaan nyt sitten. Sekin tietysti on vähän sellaista, että kumpaa täällä panostetaan, laatuun vai määrään, vai ei kumpaankaan. Sekin kaikki on vähän hämmentävää, mutta siis se, että tähän elokuvaan, mä en tiedä kuka on valinnut nämä 10 elokuvaa. Salainen ase Varjo kannaksella, Hiipivä vaara, Komissaario Palmun erehdys, Juokse kuin varas, Kovaa peliä Pohjolassa, Manu Kurkvaaran kujanjuoksu, Yö on pitkä, Harjunpäin ja rakkauden nälkä, Isku suoneen. Mä en tiedä kuka ne on valinnut, mutta siis tässä nyt ei missään nimessä ole mitään aivan sitä suurinta panostusta laatuun. Ja siis mä en edes tiedä, että onko tässä nyt nämä 10 elokuvaa, jotka mainitsin, koska Kovaa peliä Pohjolassa oli ainakin muuttunut Kohtalo tekee siirron. Ja mä en tiedä, millainen osumatarkkuus siinä on niiden etikettien ja sisällön välillä, että onko tässä muitakin yllätyksiä, sanotaanko. En nyt siitä sen enempää. Mutta siis se, että tämä tuntuu, kun joku olisi vaan ottanut jonkun katalogin, missä on ne 250 Suomen filmiteollisuuden tuottamaa elokuvaa ja 150 Suomen filmin tuottamaa ja 100 Fennadan tuottamaa. Ja ihan niin kuin sattumanvaraisesti vaan valinnut jotain niin kuin, vanhoja elokuvia, jossa joku heiluu etsivänä tai etsiviä karkun juoksevana. Niin siis on tässä nyt joku hieman väärin, että jos Murmanin pakolaiset vaikka olisi mahdollisesti niiden 10 merkittävimmän mykkäelokuvan joukossa, jota suomalainen elokuvateollisuus on tuottanut, ja Muu on sulhasmies on siis tätä voisi nähdä yhtenä mielenkiintoisimpana Hannu Leminen elokuvana tai jotain niistä paremmista Agapeettus-elokuvista tai Joel Rinteen uran huippukohdista. Siis se idea, että joku Theodor Lutzin Varjoja kannaksella esimerkiksi, että
Theodor Lutzin Varjoja kannaksella saa DVD-julkaisun, mutta Murmannin pakolaiset ei saa. Niin siinä sopii miettiä, että olisiko tämän tyypin ideassa mitään todellisuuspohjaa, että suomalainen elokuva on hieman heitteleetetyssä tilassa, jossa tuntuu aivan täysin mielivaltaisia päätöksiä. Siis varmasti jokainen teistä, joka vielä katsoo tätä, ymmärtää, että jos joku ostaa Kuvapeliä Pohjolassa elokuvan ja sieltä tulee kohtalo tekee siirron elokuvaa tilalle, niin se on hieman absurdi tilanne. Mutta siis se, toi nyt on vähiten absurdi idea tässä koko jutussa, että siis jos no kaikki muut suomalaiset elokuvat, jos ne 150 Suomi-filmin tuottama elokuva olisi helposti saatavilla, niin en edes jaksaisi huomauttaa siitä, että jotenkin hullunkuristen vaiheiden jälkeen vahingossa sain kohtalo tekee siirron elokuvan, jos ne muut elokuvat, joita enemmän haluaisin katsoa, olisi jollain tasolla saatavilla, mutta jos näitä kahta elokuvaa ei ole edes julkaistu DVD:llä, niin niitä on hieman vaikea saada. Siis ei tarvi mennä edes mihinkään mykkäfilmiosastolla. Siis Pessi ja Illuusia on elokuva, sitä on kaksi versiota mielestäni suomeksi, tai siis Suomessa tehty. Kai se on jotenkin suomalainen, emme tiedä mikä Pessi ja Illuusia on. Mutta Jack Vitikka teki, olisiko se ollut 50-luvulla, jonkinlaisen hieman TV-elokuvalta näyttävän Pessi ja Illuusia filmatisoinnin, jossa on sellainen tietty halpis Michael Powell, Emmerich Pressburger fiilis, että Powell ja Pressburgerin Tales of Hoffman on tavallaan sellainen suurproduktio, ja sitten Jack Vitikan Pessi ja Illuusia on sellainen halpis versio vähän sen tyylisestä tuotannosta. Sen Jack Vitikan elokuvan olen nähnyt joskus Yleltä, mutta sitten se uusinta versio siitä, missä muistaakseni Jorma Uotila on jonkinlaisessa tanssijaroolissa, niin sen uusinta versio Pessistä ei ollut, josta mielelläni kyllä katsoisin, mutta sitä nyt ei ihan, se on jonnekin haudattu. Ja siis tässä pitää suunnilleen olla joku Indiana Jones, että edes löytää jotkut näistä vanhoista, siis tässä nyt mielestäni ihan kiitettävästi sykin näiden perässä, mutta siis jos tulee sellaisia tilanteita, että Kovapeli Pohjolassa DVD:n sisällä on kohtalo tekee siirran, niin tässä on hieman näitä vaikeuksia. Tietysti ymmärrän, että Indiana Jonesilla oli enemmän vaikeuksia, mutta kun en mä yritä olla mikään Indiana Jones, mä vaan yritän saada nyt kolme elokuvaa tälle listalle lisäksi. Mutta se on vaikea tätä juttua. Ja siis sanotaanko, että alustavasti en ajatellut laittaa tätä Murmannin pakolaista sinne listalle. Se voisi olla vaikka tuossa 99 tai 100. Se voisi olla jompikumpi niistä. Tämä muuan sulhasmies, en ole vielä päättänyt. Ehkä laitan, ehkä en. Joel Rinne tekee aika leveätä parodiaa köyhtyneestä aristokraatista. Se on ihan hauska elokuva. Ehkä laitan listalla, ehkä en. Ja näistä nyt en sitten voi mitään sanoa, että mitä täällä sisällä olisi tarkoitus olla? No, tämä kamera nyt ei ole sitten se tarkin. Mutta joo, yritys on kova, että jotain sinne nyt saataisiin ja mahdollisesti jotain sellaisia, jotka olisi jonkinlaisia vähän inspiroituneimpia valintoja.
jos voin itseäni näin kehua, mutta niin kuin sanoin, niin tässä on pari muuttujaa nyt sitten. Jotain tarvitsisi tehdä. Ja tarvitsisi tehdä ihan suht nopeasti, koska mä en enää hirveästi jaksa tämän listan perässä sykkiä, että nopeasti tarvitsisi tehdä, mutta en mä tiedä, onko tässä nyt mitään hirveästi muuta tähän videoon enää sanottavaa, mutta siis sen nyt haluaisin vielä alleviivata, että jos on jotain katsojia, jotka te olette jollain tasolla skeptisiä sen suhteen, että onko suomalainen elokuva, niin heittele jätetyssä tilassa, kun minä sanon, niin kyllä se on. Kyllä se on. Siis minä satun olemaan tässä oikeassa, jos olette eri mieltä, niin sitten te vaan satutte olemaan väärässä. Koska siis ei ole mitään järkiperäistä syytä, että tämän tasoisia elokuvia, kuten Muuan sulhasmiestä ja Murmanin pakolaiset, että kukaan ei niitä vaivaudu laittamaan DVD:llä. Ja sitten täällä on ties mitä Rakkauden nälkeä ja Varjakangaksella elokuvia DVD:llä. Siis ymmärrän, että joku Murmanin pakolaiset tuskin ei olisi mikään yleisömenestys, jos se DVD:llä julkaistaan, mutta on tässä valtiossa muutama sellainen ministeriö, jotka ties minkälaisia apurahoja ja tukijärjestöjä laittelee, että luulisin, että näyttää jollain tavalla pystyy pari hassua mykkäelokuvaa pelastamaan sillä, että saisi pari DVD:tä Helsingin kirjastoihin, mutta tämä ilmeisesti on utopiaa. Ja siis, minkä takia julkaista hyviä elokuvia DVD:llä, kun voi julkaista ihan mitä sattuu elokuvia DVD:llä. Mutta ystävät hyvät, kuulostaako tämä, että suomalainen elokuva sillä tavalla heittelee tietyssä tilassa? No ei tietenkään. Mistä minä nyt sellaisia keksin? Pitää varmaan lopettaa tämä video, kun nyt tämän logiikan kanssa on näin suuria vaikeuksia. Mutta siis, anteeksi, jos lopettelen pienen ironian siivittelemänä, koska en mä nyt tätä koettu niin paljon ketuttaa, mutta ihan pikkusen vähäsen, mutta joo, siis toivottavasti on hyvä lista tulossa, ja toivottavasti se on siihen kolme vielä hyvää elokuvaa, tai kaksi, riippuen ton sulhasmiehen kanssa, mutta siis jotain on tulossa, ja siitä tulee paras lista suomalaisista elokuvista. Se nyt ei tietysti vielä paljon sanoa, mutta se nyt sanoo jonkin verran. Mutta joo, tässä oli tämä video, kiitos, että katsoit, ja hei hei for now.